Satakunnan derby. Hieno tapahtuma on tulossa. Varmasti tulee todella hieno urheilutapahtuma. Tulee kaikkia aikoja talvielämys. Tosi loistava tapahtuma tietysti tulossa. Tämä on tosi hieno tapahtuma Satakunnalle, Satakunnan elinvoimalle, urheilukulttuurille. Hyvät matsit ja myös niin kuin jälkipolville puhetta. VIP-suunnitelmat niin tuntuu oikein hyvältä, että kiva, että siellä on oma semmoinen kotipesä, minkä saa sisustaa mieleisekseen ja omilla väreillä. Yritys täyttää ensi vuonna 35 vuotta ja sitä halutaan sitten juhlia yhdessä asiakkaiden kanssa. Siellä on ihan huikea menu, että näkee, että ammattilaiset on tekemässä. Menu varsinkin oli mun mielestä monipuolinen, että kiva yhdistelmä semmoista niin modernia ja sitten perinteistä. Ehkä niin mun mielestä vaikuttavinta oli se VIPin koko, että sinne mahtuu paljon porukkaa, joten varmasti on tunnelma hyvä ja paikallisesti. Ja valtakunnalliset yritykset saa varmasti asiakkaansa mahtumaan paikan päälle. Että siinä on mahdollisuuksia tuoda paljon asiakkaita paikan päälle. Ja sitten toki kun viihdekin on kohdallaan niin, ja harvoin kumminkin pääsee lätkää katsoa tuonne ulos, niin varmasti asiakkaat lähtee mielellään paikan päälle. Uskon, että ihmiset tulee viihtymään todella hyvin. On ohjelmaa ja hyvää ruokaa. Se, että me saadaan tänne muualtakin kuin tästä alueelta vaikuttajia ja yhteistyökumppaneet mukaan, niin kyllä se on ihan erinomaisen tärkeää. Ruoka näytti tosi houkuttelevalta. Me ainakin ruvettiin itse heti miettimään, että miten me tullaan tää hyödyntämään. Ketkä meidän asiakkaista me kutsutaan tänne. Niin oli mietitty monelta kantilta erityyppisten yritysten tarpeita. Yhteistyökumppanit pystyy aika helpon paketin kautta ne kyllä ostamaan.